vaikka minäkin teen työkseni näitä metallihommia, niin välillä on hetkiä, kun ei vaan ota rahaa työstä. Eräs poika laittoi viesti, että tekisinkö hänen kissalle hautaristin ja kertoi, että minkälaisen noin pyöreistä. Ja olisi ollut valmis maksamaan siitä työstä. Niin tää on kuitenkin sellainen juttu, että aina ei kehtaa ottaa rahaa. Tää on niin koskettava asia, että omalle lemmikille pyytää ristin tekemään. Minä sitten tein tällaisen toiveen mukaisen